Joo, tosiaankin Maarit Lind on nimeni ja tota, 2,5 viikon vankkumattomalla työkokemuksella tässä THL:n hattu päässä seison ja Espoon hattu sitten kädessä sen aikaa. Ja tota niin, sain otsikoksi tällaisen luottamuspalvelun laatuun ja tota niin, tämä on sinänsä mielenkiintoinen otsikko, että tästähän voisi kehittää vaikka mitä. Mä jotenkin ajattelin tätä asiaa niin, että jos meillä on hyvä mieli, niin me ei nyt ainakaan lähdetä sitä pilaamaan. Että me lähdetään nyt positiivisuus edellä ja siten, että meillä on se lasi on puoliksi täynnä eikä puoliksi tyhjä. Eli meillä on paljon nyt niin kuin tämän valtakunnan tasolla varmasti aktivoiduttu sen hoivan laadun suhteen ja tämän kohun myötä, mikä on varmaan ihan hyvä asia toisaalta, että ne asiat tulevat julki ja sitten niitä voidaan lähteä parantamaan. Mutta meidän pitää tietää kuitenkin se, että missä me ollaan hyviä ja missä meillä on kehitettävää. Ja se kehittämistavoite varmaan löytyy sieltä järjestäjän puolelta, ja se kehittämistavoite löytyy varmasti sieltä palveluntuottajienkin puolelta. Ja mikä ennen muuta korostuu tässä maailmantilanteessa, niin on se omavalvonnan merkitys. Ja se niin kuin lisääntyy vielä tämän kaiken myötä. Mutta jos lähdetään tähän asiaan, asiahan tässäkin oli, mutta se mikä tämän otsikon alla olisi, niin toinen, tai itse asiassa vielä yksi hattu, mikä minulla on toisessa kädessä, niin on ehkä tällainen Lean-hattu, joka ihan viime aikoina on tavallaan, on ehkä siihenkin uskontoon liittynyt, että tämän raiuskonnon lisäksi. Ja kyllä se niin kuin olen todennut, että nämä on hyviä asioita, jotka voivat liittää toinen toisinsa ja yhteen ja tukea toinen toistaan. Siksi mä ajattelin lähteä sitä laatukysymystä pohtimaan täältä Lean-oppien mukaan, mikä tavallaan on avannut mullekin ne silmät siellä, että mistä tässä kaikessa on kyse. Eli se, että organisaation ja työyksikön tavoite on tarjota palveluita, jotka ratkaisevat asiakkaan ongelman. Ja tämähän on hyvinkin toivottavaa ihan meidän jokaisen kohdalla. Me mentimme mihin tahansa palveluun itsekin, että me saadaan meidän asia ratkaistua siellä palvelun piirissä. Ja toki se, että se tuottaa arvoa asiakkaalle, niin se on se tärkein juttu siellä. Arvo voidaan ilmaista turvallisuutena, laatuna, toimituksena, toimitusvarmuutena, aikana, kustannuksina, hintana. Ja asiakkaan arvon ymmärtäminen ohjaa sitä, että mihin kehittämistoimenpiteet kannattaisi kohdentaa. Ja sitä kautta toki me saadaan palautetta eri palveluissa ja sitä kautta pystytään sitten kohdentamaan ehkä myös niitä kehittämisen kohteita. No, sitten lähdin vielä tähän hukkajahtiin, eli työtä voidaan luokitella sen tuottaman arvon perusteella. Ja Lean-oppien mukaan se arvoa tuottava työ on sellaista, joka edistää hyvinvointia ja elämänlaatua ja jonka poistamisen asiakas huomaisi välittömästi. Ja se on työtä, josta asiakas haluaa maksaa. Sitten on sellainen tuottamaton työ, arvoa tuottamaton työ, mutta se on välttämätön ja se mahdollistaa arvoa tuottavan työn tekemisen. Mutta jos asiakas tietäisi, että tällaistakin tehdään, niin hän ei välttämättä haluaisi maksaa siitä, mutta se kuuluu yleensä pakettiin. Esimerkiksi nämä henkilöstöhallinto- ja raportointiasiat. Ja sitten vielä arvoa tuottamaton työ, joka kulkee myös hukkanimellä. Ja arvoa tuottamaton työ, joka voitaisiin välittömästi poistaa esimerkiksi työn organisoinnilla. Ja yksi hukka on esimerkiksi asiakkaan odottaminen. Että sehän on kaikille hukkaa, että se asiakas odottaa palvelua esimerkiksi. No, hukkaa poistamalla voitaisiin sitten lisätä arvoa asiakkaalle. Ja hukkatyön ilmenemismuotoja on monenlaisia.
Mutta tässä on nyt esiteltynä ne, mitä Lean maailma ymmärtää. Eli siellä ylituotanto on yksi hukan ilmenemismuoto, varastointi, odottaminen, tarpeeton kulkeminen ja liikkuminen, ja virheellinen palvelu ja korjaaminen, virheiden korjaaminen, ja yliprosessointi ja hyödyttämätön osaaminen. Ja jos nyt ajatellaan meidän omaa toimintaamme ja ihan minkä tahansa palvelun tuotantoa, niin varmasti löytyy kohtia, joissa voisi sitä hukkaa lähteä jahtaamaan ja miettimään, että miten sitä voitaisiin poistaa, jotta saadaan aikaa sille asiakkaalle enemmän. Monestihan puhutaan kiireestä, ja toki siitä kannattaa miettiä, että onko meidän työt prosessoitu hyvin, onko ne suunniteltu niin, että se on asiakkaan edun mukaista. Tarvitseeko hän turhaa odottaa? Tilataanko me liikaa jotain asioita, minkä järjestelmiseen menee sitä aikaa? Onko meillä sellaisia kuljetuksia, joita me voitaisiin ehkä välttää tai sujuvoittaa sitä ympäristöä niin, että ne asiat löytyy sitä lähempää? Eli me pystyttäisiin ihan aikaakin säästämään tällä hukkatyön poistamisella. Nämä ei ole ollenkaan uusia asioita, mutta mä halusin tuoda nämä sen takia, koska nämä on niin kuin todella merkityksellisiä, jos me ymmärretään se, että mitä olisi tehtävissä näille tilanteille ja nähdä se, että me pystytään parempaan aivan varmasti. No, vakioitu työ on kehittämisen lähtökohta. Ja Lean-filosofiassa puhutaan siitä, että laatu on sitä, mitä pystymme tarjoamaan jokaiselle asiakkaalle. Ja hyvän laadun ylläpito vaatii omavalvontaa ja johtamista, mikään ei tule itsestään. Ja se tarkoittaa myös sitä, että se johtaja on kiinnostunut niistä asioista ja ymmärtää sisällön ja tietää. Esimerkiksi RAI-tunnusluvut on ihan todella tärkeä johtajan tietää, missä me mennään nyt tässä yksikössä, suhteessa muuhun maahan tai toisiin vastaaviin yksiköihin. Ja työtä vakioimalla varmistetaan turvallisuutta, taataan laatua jokaisen asiakkaan palveluun, ehkäistään sitä hukkatyötä ja luodaan lähtökohta jatkuvalle parantamiselle. Eli luodaan tällainen kehittämisen rutiini. Ja jos ajatellaan kehittämisen rutiinia, niin RAI-vertailun kehittäminen on juuri sitä kehittämisen rutiinia. Ja siinä toistuu säännöllisesti tietyt asiat. Vastikään on tiedonsiirto ollut ja sitten THL:n osuutena sitten lähtee prosessoimaan niitä meille palveluita sinne numeraaliseen muotoon ja eri tavoin rahoitettuun toimintaan, että jos on perusrahoitteinen toiminta, niin siellä on palauteraportti hyödynnettävissä. Ja jos on yhteisrahoitteinen toiminta, niin on palauteraporttien lisäksi myös ne tietotuotteet siellä käytettävissä ja hyödynnettävissä. Eli se on hyvinkin vakioitua toimintaa. Ja myös RAI-arvioinnin tulisi olla vakioitua toimintaa. Ja sen mahdollistaminen, että ne on asiakkaan tahdissa tehtyjä RAI-arviointeja, niin vaatii sitä johtamista ja mahdollistamista. No, tuossa on nyt varastettu kuva, mutta ajattelin sen kuitenkin näyttää. Eli siellä tämä tavoite tulisi asettaa, ja jos siinä ajatellaan, että minkälainen tavoite se pitäisi olla, niin kannattaa ottaa huomioon, että löytyisi nämä tavoitteen speksit. Eli siellä on vielä katon, miten mä olen nämä yrittänyt kääntää. Eli siellä pitäisi olla tarkka tämä tavoite, mitattava, saavutettava, relevantti ja sitten tähän aikaan sidottu. Eli pitää tiettyyn aikaan mennessä olla saavutettuna jotain. Niin silloin voidaan sanoa, että tavoite on hyvin määritelty. Tavoite tarkoittaa myös sitä, että jos meillä on se asiakkaan näkökulma siinä, niin hänen tavoitteensa olisi hyvä myös pohtia, että miten me saadaan siitä mahdollisimman hyvä ja miten me saadaan siitä mitattava, että me pystytään sitä jatkossa seuraamaan.
No sitten muodostetaan ymmärrys siitä nykytilasta, ja keinojahan on käytössä ja käytettävissä esimerkiksi arvovirtakuvaus. Lähdetään siitä liikkeelle, ja sen jälkeen katsotaan sieltä juurisyyanalyysi, eli katsotaan arvovirrasta, että minkälaisia ongelmakohtia siellä on, ja sitten juurisyyanalyysillä pystytään katsomaan sitten, että mihin nämä liittyy. Ja sitten tämän jälkeen vielä voidaan tehdä tämmöinen 5 kertaa miksi, että kysytään niissä kohdissa, mitä sinne kalaruotoon on laitettu, niitä asioita, että niitä syitä, minkä takia joku asia on, niin päästään siihen juurisyyhyn kiinni sitä kautta, kun kysytään se 5 kertaa miksi tämä asia on näin. Et jos me jätetään se tavallaan vaan siihen kalaruotoon, niin useimmiten se on vähän eri tason ongelma sitten ratkaistavaksi, ja siinä sitten voi olla, että lähdetään kehittämään asiaa, mikä sitten ei välttämättä tuo lopputulokseen sellaista uutta, mikä ehkä muutenkin pienellä tekemisellä olisi voinut olla mhdollista. Mutta kuitenkin tämä 5 kertaa miksi on tärkeä muistaa. Ja sitten seuraava tavoitetila, se voi olla jopa sellainen, että mietitään, että voisiko se olla joku aivan mahdoton tavoite. Yleensä mitä tahansa lähdetään kehittämään, niin yleensä siinä tapahtuu kehittämistä tai kehittymistä. Ja yleensä se, että tieto lisääntyy, sekin on jo yksi asia. Mutta se, mikä on tärkeää, niin on se suunta ja sitten se, että me informoidaan siitä asiasta, mitä me ollaan tekemässä. Ja informoidaan ihan kaikkia, ketkä ovat osallisena siinä prosessissa. No sitten lähdetään tekemään PDCA tai PDSA, se on, että kummin tavoin haluaa ilmaista. Niin siellä on myös nämä 5 kysymystä voidaan kysyä, mutta siellä on näitä mittauksia, vakiointeja, seurantoja ja parhaat käytännöt kannattaa sitten vakioida. Mutta toki se voi olla niin, että kun tämä maailma muuttuu, niin kuin ollaan huomattu, että joku tietty hyvä systeemi ei välttämättä hetken päästä enää toimikaan, niin sitten pitää lähteä tekemään uutta systeemiä, joka sitten niin kuin olisi sen hetken tarpeisiin vastaisi paremmin. Ja se, mikä on tärkeää, niin on visualisoida tämä kehittämisen rutiini niin sanotusti, että tehdään kehittämiselle oma taulu ja siellä näkyy sitten ne kaikki ne prosessin vaiheet ja mittarit. Ja jokaiselle, joka siitä ohi kulkee, niin näkee saman tien, että mistä on kyse, mitä on tehty ja mihin ollaan menossa. No sitten RAI-näkökulmaa siihen, että jos nyt puhutaan tästä viimeaikaisesta keskustelusta, niin otin RAI-lukuja, RAI-arvioidut asiakkaat tehostetussa palveluasumisessa. Ja tässä nyt on tämmöinen vähän aikajanaa siihen. Ja jos katsotaan, niin meillähän tämä on oikeasti lisääntynyt ja varmaan lisääntyy vielä lisää palvelurakennemuutoksen myötä. Ja jos ajatellaan sitä vielä, että tässähän on jatkuvasti ollut yksityinen puoli niin kuin isompana toimijana, ja edelleenkin se on isompi toimija tässä tehostetussa palveluasumisessa näiden RAI-arvioidun asiakkaiden osalta, niin se on ihan merkittävä asia, että monestihan se tilaaja on sitten myös se, joka sitten on kiinnostunut siitä, että mitä siellä palveluasumisessa sitten tapahtuu ja minkälaista hoivaa asiakkaat saavat. Mutta tämä on mun mielestä aika kuvaava siitä, niin kuin tästä palvelurakennemuutoksesta. En ottanut tähän laitoshoitoa rinnalle, koska sitten pyydettiin selkeitä kuvia, niin yritin saada tähän nyt sen, että minkälaisista luvuista nyt on kyse. Ja toki meidän pitää se tunnistaa, että kaikki Suomessa ei ole ollenkaan RAI-arvioituja tehostetussa palveluasumisessa, niin tämä on hyvä pitää mielessä, mutta tämä on nyt niistä, jotka on arvioitu. Äskeisessä puheenvuorossa puhuttiin siten, että on ihan nykypäivänä ilmiselvää, että asiakas on osallinen omissa asioissaan. Ja RAI-lukujen näkökulmassa tilanne on parantunut kyllä. Eli tämä indikaattori osallisuus, asiakas ei ole osallistunut arviointiin, niin antaa kuitenkin 54% asiakkaista edelleen, jotka eivät ole osallisena omassa RAI-arvioinnissaan. Eli heitä ei ole kuultu, heidän kanssaan ei ole oltu vuorovaikutuksessa, RAI on tehty ilman sitä asiakasta.
tämä on hyvä suuntaus ja toivon, että se niin kuin, menee tuohon enemmän tuohon tota niin, pienempään suuntaan ja toivon, että kaikki nämä, tämä keskustelu, mitä nyt tekin valtakunnassa käydään, niin myötä vaikuttaa sitten tähänkin asiaan. No sitten toinen indikaattori, osallisuus, läheinen ei osallistunut arviointiin, niin tämäkin on nyt iso luku, tämä on pikkusen vähentynyt kyllä tämä prosentuaalinen osuus, mutta edelleen 88% koko Suomessa, niin läheinen ei ole osallistunut siihen RAI-arviointiin. Ja jos ajatellaan koko tätä maailmaa, tätä prosessia, mistä kumpuaa muistutukset, mistä kumpuaa kantelut, niin onko se sitten osallisuuden puutetta, että eivät ole tavallaan osallisina niissä asioissa, ja siinä on tietynlainen asetelma, me ja te ja ne, tai joku tällainen asetelma, mikä sitten luo sen, että se luottamus ei ole kohdallaan. Mä näkisin tämän tosi tärkeänä asiana, että ensinnäkin asiakas itse olisi siinä mahdollisuuksien mukaan arvioinnissa mukana, ja hänen kanssaan oltaisiin vuorovaikutuksessa, hänen kanssaan käydään niitä asioita läpi. Mitä se RAI-arviointi pitää sisällään. Mutta se, miten me ilmaistaan myös niille ihmisille, että nyt on kysymys tämmöisestä viikosta tai 3 päivästä kotihoidon puolella, että me tehdään nyt tämmöistä arviointia, ja nämä asiat, mitä me nyt kysellään tämän viikon aikana ja käydään läpi, niin tässä on kysymys nyt RAI-arvioinnista. Että he myös itse ovat tietoisia siitä, että mistä nyt on kyse. Että ei se ole vaan muuten vaan nice to know-kyselyä nyt yhtäkkiä kysellään. Kipuja ja mielialoja ja ruokahalua ja kaikkea tätä. Ehkä tämä on sellainen, että meidän pitäisi ehkä keskittyä myös siihen kommunikaatioon, että me tullaan itse ymmärretyksi paremmin ja siten myös se asiakas ja omainen ja läheinen tietää, että mistä tässä on nytten kyse ja mitä tavoitellaan. Ja toki se, että RAI-arviointi itsessään tulisi olla sellainen, mikä luo pohjan sille hoito- ja palvelusuunnitelmalle. Ja sieltä pitäisi nousta sitä toimintakykyä ja sitä herätteitä siihen, että mihin tulisi ottaa kantaa siinä hoito- ja palvelusuunnitelmassa. Niin ne on todella merkittäviä asioita ja niitä kannattaa käyttää hyödyksi. Mutta nämä vaatii myös sellaisen tietynlaisen organisoinnin ja lämpimänä pitämisen puheen kautta ja siten, että nämä on tärkeitä asioita, että se on tietyllä tavalla näyttöön perustuvaakin silloin se hoito- ja palvelusuunnitelma, kun meillä on se RAI-arviointitieto siellä pohjalla. Sitten minulla on tässä vielä tällainen kuva, minkä itse asiassa sieltä Lean-maailmastakin olen poiminut. En saanut poimittua niin nätisti, vaan piirsin sitten lopulta itse tähän, mutta ajatuksen. Eli se, että me lähettäisiin asiakasnäkökulmasta asiakkaan näkökulmaan. Asiakashan kuuluu olla siellä keskiössä ja kaiken sen mielenkiinnon kohteena. Mutta se, että jos me laitetaan se asiakkaan tarve sinne keskiöön, että mikä se asiakkaan tarve on, ja asiakas on itse myös tässä ulkokehällä osallisena siinä, ja osallistumassa siihen hoidon ja palvelun suunnitteluun. Ja siellä on läheiset ja omaiset mukana, ja siellä on hoitohenkilökuntaa, ja myös voi olla muutakin tukevaa henkilökuntaa, joka sitten siellä arjessa on. Niin mä näkisin sen, että tämä on mun mielestä niin hyvä oivallus, että mä halusin tuoda sen tähän, että tuohan ihan, se ihan ok kuva, tuo vasemmanpuolinen kuva, että asiakas on siellä keskiössä. Mutta hänhän on siellä niin kuin toiminnan kohteena ja subjektina, objektina, joo. Mutta silloin, kun hän on tuossa oikealla puolella, niin silloin hän on itse siellä subjektina. Eli hän on toimijana ja osallisena näissä hänen tärkeissä asioissa ja ottaa myös ehkä vastuuta sit siitä omasta kuntoutumisestaan myös paremmin, jos nähdään, että se tarve löytyy sieltä. Tuohon loppuun laittaisin tällaisen mahdollistavan
lausahduksen, eli jatkuvan parantamisen johtamisella voidaan navigoida kohti parempaa palvelulaatua ja rakentaa luottamusta. Ja tämä on niin kuin kaikille win-win. Tähän voisi jatkaa win-win ja niin kuin vaikka loputtomiin, mutta tämä on kuitenkin sellainen asia, mikä niin kuin, mihin kannattaa panostaa. Ja se lisää sellaista avoimuutta, läpinäkyvyyttä ja luottamusta, kun me lähdetään sitä jatkuvaa parantamista tekemään. Ja tehdäänkin nyt ihan hirveän hyvää työtä, joka mun mielestä pitäisi ehkä enemmän se kissa nostaa itse se asiat pöydälle. Että jotenkin mä oon siitä surullinen, että myös meidän alan ihmiset arvostelevat sitä toimintaa, mitä nyt on. Ja ehkä meidän pitäisi myös miettiä, että mitä me itse puhumme näistä asioista ja millä tavalla. Että mä näen kyllä valoa siellä tunnelin päässä. En tiedä, miten tämä porukka täällä tai sitten siellä ympäri Suomea. Kiitos. Kiitos, Maarit. Nyt saa taputtaa. Kiitos näistä näkökulmista. Mites, herättikö heti jotakin kysyttävää täällä? Joo, sinne. Ota hetki, kun saat tuolta mikrofonin. Joo, Riitta Hakoma. Minulla ei ole kysyttävää, minä haluan kommentoida, että kiitos erinomaisesta puheenvuorosta kaikkinensa, mutta erityisesti siinä, että nostit asiakasta koko ajan keskiöön. Sitä ei voi liikaa tehdä. Valitettavasti me puhutaan juhlapuheista tänä päivänäkin tästä paljon, mutta käytännössä se ei toteudu läheskään aina. Kiitos siitä. Kiitos. Joo, kiitos. Mitäs muuta kommenttia? Mä haluan kysyä yleisöltä täällä. Toki voi vastata sieltä etäyhteyksienkin päättä tuonne viestiseinälle. Kuinka monella on tämä PDCA käytössä? Joo, eli vielä olisi, entäs olette sitten liiniä harrastanut? Jonkun verran, joo. Ne kuuluvat tietysti aika kiinteästi yhteyksineen. Mutta täältä tuli hyviä vinkkejä, että niitäkin oppeja kannattaa ehkä miettiä sinne omaan jatkuvan parantamisen ja kehittämisen työhön osana sitten myöskin niin kuin linkittyneenä tähän, niin kuin Maarit toi tähän meidän vertailukehittämiseen. Nämä sopii niin äärimmäisen hyvin toinen toisiinsa. Yksi, mitä mulle jäi mieleen tuosta, mitä Maarit sanoi, mä olisin halunnut jatkaa yhtä lausetta, eli kun kerrotaan niille asiakkaille, että nyt tehdään RAI-arviointia, niin kerrotaan myös, miksi sitä tehdään, ja niille omaisille, että se ei pelkästään, että nyt arvioidaan, koska se jää ehkä ilmaan, mutta mä uskon, että sä varmaan ajattelit sitä asiaa, mutta haluan jatkaa tuon lauseen. Kyllä. Että todella tulee selväksi. Syy on hyvä kertoa. Joo, ja ymmärrys just siitä, että tämä on sitä laadukkaan hoidon takia. Ei tätä tehdä vaan THL tai jonkun muun takia, vaan ihan asiakkaan itsensä. Hyvä, jos ei viriä sen kummempia, niin mä kiitän Maarittia ja hyvästä esityksestä. Ja tässä vaiheessa, kun